Tällä kertaa uutislähetyksessä kerrotaan helmikuun 2023 kuukausivideon sisällöstä. Kuukausivideolla nähtiin vuoden 2022 vartiotonniseuran vuosikokouksen toisen osan ohjelmaa. Puhujina olivat Jehovan todistajien hallintoelimen jäsenet. Puheissa kerrottiin maailmanlopun kultin mieliaiheesta värikkäin sanoin. Tuho saa aina hallintoelimen jäsenet innostumaan. Katsotaan ensin näyte, kuinka hallintoelimen jäsen Steven let maalaa voimakkaasti elehtien tuhon kuvia. Me kerromme tietenkin valtakunnan hyvää uutista. Mutta viemme myös varoitussanomaa. Me varoitamme, että kaikki ne, jotka eivät asetu Jehovan puolelle, joutuvat kohtaamaan hänet ja ovat hänen kanssaan törmäyskurssilla. Mitä tapahtuu lähitulevaisuudessa suuren ahdingon aikaan julistamamme sanoman soinnille? Toisin sanoen, muuttuuko kertomamme varoitussanoma jotenkin? Julkaisuissamme on selitetty, että tällä hetkellä kerromme ihmisille myönteistä sanomaa ja kannustamme heitä palvelemaan Jehovaa. Mutta pian suuren ahdingon aikana sanomamme sointi. Ja sisältö muuttuu täysin. Silloin sanomamme on, että saatana maailman tuho lähestyy. Raikka totuuden vedet ikään kuin jäätyvät koviksi rakeiksi, jotka sitten saatavat ihmisten päälle. Vain jokin aika sitten vartiotornissa todettiin, että voi olla hyvinkin niin, että raissateen kaltainen voimakas tuomio-sanoma, jota viemme, on syy siihen, että Maakokin kook tekee suurhyökkäyksen Jumalan kansaa vastaan. Tarkoituksena tuhota se perinpohjin. Maakokin kookin hyökkäys aiheuttaa sen, että Jehovan viha syttyy, ja hän toteuttaa suuren pelastusoperaationsa Harmageddonissa. Myös hallintoelimen jäsen Kenneth Cook puhui tuhosta. Ei tosin niin värikkäästi kuin kollegansa Steven Let. Milloin Jehova tulee tuhoamaan ne, jotka turmelevat maata? Se tulee tapahtumaan pian. Aivan pian. Jehova ei anna maan ja ihmiskunnan tuhoamisen jatkua. Tätä ei kannata epäillä. Jehova on varma päätöksestään. Hän on kärsivällinen eikä halua, että kukaan tuhoutuisi. Mutta samalla hänen päivänsä on tulossa. Kenneth Cook kertoi puheessaan myös asian, joka tuntuu pelkältä arvaukselta. Mikä se on? Kuunnellaan. Väärien jumalien kunniaksi annetut planeettojen nimet tulevat poistumaan. Steven Lett antoi omassa puheessaan itselleen uuden tehtävän, sitten kun hän kuvittelee olevansa taivaassa hallitsemassa Jeesuksen kanssa, eräs hänen tehtävänsä on hänen omien sanojensa mukaan ihmisten herättäminen kuolleista. Kyllä, kuulit oikein. Jeesuksella ja sadalla neljälläkymmenellä neljällä tuhannella tulee olemaan valta vapauttaa kuolleet. Haudasta. Eli ihmiskunnan kuvannollinen hauta tyhjennetään ylösnousemuksessa. Ja sitten ilmestyksen luvun 20 mukaan hauta heitetään kuvannolliseen tulijärveen. Se tuhotaan lopullisesti. Eikä kukaan ihminen joudu enää ikinä sen vangiksi. Tässä oli tämänpäiväinen uutislähetys. Palaamme taas uusin uutisin myöhemmin.